Moi! Mun nimi on Susa ja mä oon joogaopettaja. Mä oon viime aikoina tutustunut siihen, miten liikkeellä voi auttaa niskakipua ja ajattelin, että voisin jakaa tätä tietoa muiden kanssa, koska tiedän, että niskakipu on erittäin yleinen vaiva. Eli mä näytän joitain liikkeitä ja kun teet näitä liikkeitä, niin muista, että en ole sun oma lääkäri, joka tuntee sut parhaiten ja että terve järki on kaikista paras. Jos joogassa sanotaan yleensä oppilaille, sanon, että jos tuntuu sellainen niin kuin pistävä kipu, niin se on merkki siitä, että liike ei ole hyväksi. Mutta jos tuntuu sellainen niin kuin jäytävä pieni kipu, niin se on silloin merkki siitä, että yleensä lihakset rentoutuu ja antaa sitä periksi. Aloitetaan tämmöisellä ihan pienellä niskan vahvistamisella, eli pistä 2 sormea leualle ja sen jälkeen vedä leuka taakse ja pidä sitä pari sekuntia. Ja sitten tuo jälleen siihen sormille. Eli tämä auttaa näkee sen ja tuntee sen oikean asennon siellä niskalle. Usein me pistetään niskaa liian eteen tai liian taakse, niin sormet leualle. Ja sen jälkeen hellästi vedä taaksepäin ja pidä siinä pari sekuntia. Ja sitten tuo taakse takaisin sinne sormille. Vedä takaisin. Hengitä sisään. Ja hengitä ulos. Ja tuu takaisin. Okay. Tehdään seuraava liike. Tässä tarvitaan kyynärpäitä. Ja istu tuolilla tai lattialla. Ja sitten vedä kyynärpäät niin paljon taakse kuin pystyt. Mutta pidä samalla olkapäät rentona. Eli tämä myöskin auttaa siihen, että saadaan se oikea asento siihen yläselälle. Koska kaikki ne auttaa tähän niskan hyvinvointiin. Vedä kyynärpäät taaksepäin. Hengitä sisään. Ja ulos. Ja sitten tuo kyynärpäät eteenpäin. Ja sen jälkeen uudestaan vedä kyynärpäät taaksepäin. Ja selkä on suorana ja aktivoituna. Hengitä sisään. Ja ulos. Tuo kädet eteen. Ja viimeinen käsivarret ja kyynärpäät. Vedä ne hellästi takaisin. Olkapäät on rentona. Selkä suorana. Sen hengitä sisään. Ja ulos. Hyvä. Okay. Sitten otetaan semmonen, mikä auttaa rentouttaa. Eli nämä oli lihaksia vahvistavia 2 liikettä. Nyt tehdään semmonen, mikä auttaa rentouttaa niitä lihaksia. Eli pistetään sormet ristiin ja sen jälkeen mä käännyn toisinpäin. Sen jälkeen pistä ne kädet, jotka on ristissä, tähän niin kuin alapääkalloon ja sitten sormilla, peukaloilla hae sitä, niin kuin sitä paikkaa, missä pääkallo tapaa sen selkärangan. Ja sitten siinä niin kuin painat käsivarrella näillä käsillä, jotka on ristissä, niin kohti kalloa, mutta sitten näillä peukaloilla haetaan semmoisia ei luukohtia, vaan enemmän pehmeitä kudosta. Ja sitten rennosti peukalolla niin kun hierot niitä paikkoja. Jos se tuntuu jotain kipukohtia, niin ehkä vähän enemmän ja voit silloin hengittää sisään ja ulos. Ja kun teet tätä, niin muista pitää olkapäät rentona. Ja niskan leuan voi antaa tippua kohti rintakehää. Eli hellästi hierotaan, voi myös mennä alas kohti niskaa ja sitä kaularankaa. Mutta todellakin että tarkoitus on tehdä hyvää itselle eikä tehdä huonoa. Ja jatketaan vielä vähän aikaa, hengitä sisään ja ulos. Okei, hyvä. Ja sitten pidä leuka vaikka alhaalla ja tuonne kädet alas. Ja 1 hengitys leukaan kohti rintakehää ja olkapäät rentona, hengitä sisään ja ulos. Hyvä. Ja nosta katse ylös. Sittenhän
venytys niille niskalihaksille ja usein, jos on sellainen kuin hermopinne, niin se on yhdellä puolella. Ja mulla vaikka tällä hetkellä se on tällä oikealla puolella. Niin mä keskityn enemmän siihen puoleen, mutta on myöskin hyvä tehdä tasapuolisesti kummallekin puolelle. Eli tässä harjoituksessa otetaan uudestaan ote sieltä niin kuin kallon ala, siitä paikasta, missä pääkallo kohtaa sen selkärangan, niin ota siellä yhdellä kädellä siitä ja sormilla kiinni hellästi. Ja se toinen käsi tulee tänne olkapäälle. Ja sitten vie niskaa alaspäin, leukaa kohti rintaa. Eli usein kannattaa tehdä vähän niin kuin sinne vastakkaiseen poispäin siitä olkapäästä, että venytetään sitä niskalihasta. Voisi viedä leuka kohti rintakehää, mutta vähän niin kuin diagonaalisesti poispäin. Eli hellästi vedät sillä kädellä, joka on siinä pääkallon päällä, ja sitten hellästi vedät toiseen suuntaan sillä kädellä, mikä on siinä olkapäällä. Ja hengitetään 3 hengitystä tästä. Sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Ja viimeinen sisään ja ulos. Hyvä. Ja hellästi ota ensin käsi pois olkapäältä. Tuo se alas kohti lattiaa, kohti tuulireunaa. Ja sitten älä liikuta vielä päätä. Toinen käsi pois pään päältä. Ja sitten hellästi ajattele niin, että nenä nostaa sut ylös. Ja sitten tuo pää normaalle tilaan. Niskan kanssa täytyy olla tosi varovainen, erityisesti jos on kiputiloja. Tehdään tasapuolisuuden vuoksi toinen puoli. Eli nyt otat sen toisen käden ja se tarttuu sieltä takaraivosta. Ja sitten toinen käsi tarttuu olkapäältä ja sitten viedään nenää kohti sitä olkapäätä, missä kyynärpää on ilmassa. Ja taas muistetaan, että se on se diagonaalinen linja siitä takaraivosta kohti toiseen olkapäähän. Ja nyt mulla esimerkiksi tuntuu tuossa siinä kipeässä kohtassa, niin vähän tuntuu epämukavalta, koska se on se kipeä kohta, mutta se ei tunnu silti semmoiselta pistävältä kivulta, niin mä pystyn olemaan tässä. Hengitä sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Ja erityisesti rentoutu ulos hengitystä ja sisään ja ulos. Ja jos se kipu olisi liiallista mulla, niin sit mun pitäisi tulla pois tästä asennosta. Ensin otetaan se käsi pois olkapäältä, tuo se alas kohti tuolireunaa. Sitten ota se käsi, joka oli pään päällä. Ja sitten hellästi käytä niskalihaksia ja nosta nenästä alkaen ja katse kohti edessä olevaa. Okei. Voidaan pyöräyttää pari kertaa olkapäitä. Niskan terveyteen vaikuttaa myös paljon olkalihasten jäykkyys. Eli tähän tehdään semmoinen, että ojenna käsi varsi eteen ja siirrä se vastakkaiselle puolelle ja sitten hellästi paina. Yritä pitää käsivarsi suorana ja paina toisella kädellä kyynärpäästä. Ja jos niska antaa periksi, niin katso samalla siihen käteen, joka on ojennettuna, ja voit jopa vähän selkärankaa myöskin kiertää siihen suuntaan. Ja tässä tuntuu myöskin kiva venytys tuolla niskassa. Voit antaa leuan tippua alas, sulkea silmät, hengitä sisään ja ulos ja sisään ja ulos. Ja sitten tuodaan olkapäät kohti suoraan eteen. Ota käsi pois kyynärpäältä ja toinen käsi tulee alas. Tehdään toinen liike, sama liike toiselle puolelle, eli ojenna ensin käsivarsi suoraksi ja sitten vastakkainen käsi painaa kyynärpäästä. Ja sitten pää
katsoo kohti ojennettua käsivarta ja leuka voi tippua alas ja selkärangassa voi ottaa kielen. Hengitä sisään ja ulos. Ja tässä muista pitää olkapäät silti rentona, vaikka venytetään. Sisään hengitys ja ulos hengitys. Ja tuo olkapäät kohti edessä olevaa tilaa ja sitten rentouta kädet. Ja pyöräytetään pari kertaa niitä olkapäitä. Okay. Sitten viimeinen liike, joka mä haluan ehdottaa meille tehtäväksi, on semmoinen, jonka nimi on hermolankaus. Eli ei hammaslankaus, vaan hermolankaus. Ja se tarkoittaa sitä, että ojennetaan käsi suoraksi sivulle. Ihan tässä. Käsi ojennetaan suoraksi sivulle ja työnnetään itse asiassa ojenna käsivarsi ja näytä kämmen ylös kohti taivasta. Eli tässä mulla venyy koko tää hermorata. Ja sen jälkeen ja sitten käännä pää kohti sitä käsivartta. Ja käsi on ojennettu. Sen jälkeen tuo se käsi takaisin ja käännä pää poispäin sieltä. Eli nyt on niinku tämmönen joutsenen kaula ja menen poispäin sieltä. Ja ojenna uudestaan käsivarsi ja pää kääntyy. Ja takaisin. Hengitä sisään. Ja hengitä ulos. Ja hengitä sisään. Ja hengitä ulos. Ja muista pitää olkapää rentona. Ja vapaa liike. Ja tämä liike on todettu auttavan hermokivun lievittämiseen. Eli sen takia tämän nimi on nerve flossing, eli hermojen lankaus. Ja sitä on turvallista tehdä 2-3 minuuttia yhtäjaksoisesti. Tietysti jos se tuntuu ei hyvältä, niin silloin lopetat. Okay. Tehdään toinen puolelle samalla lailla. Mä vähän käännän, että mä näkyy kamerassa tää. Eli ensin ojenna se käsivarsi sinne sivulle. Ja sitten kämmen ylös kohti kattoa. Ja pää sinne kohti sitä ojennettua käsivartta. Sen jälkeen koukista kyynärpäästä ja tuo joutsen kaula kädessä täällä näin. Ja käännä pää pois siitä käsivarresta. Ja ojenna. Ja tuo takaisin. Hengitä sisään. Ja hengitä ulos. Käännypä, että se näkyy paremmin kameraan. Hengitä sisään. Ja ulos. Ja sisään. Ja ulos. Ja yritä rentoutua tähän liikkumiseen. Ja ihan niin kuin tietoisesti mieti sitä, että tämä auttaa sitä hermorataa lankautumaan puhtaaksi ja kivuttomammaksi. Kevyt tunne niskassa ja olkapäin. Viimeinen ulos ja takaisin. Okei. Ja tuo kädet alas. Ja ihan viimeiseksi annan niskan rentoutua ja tuo leuka kohti rintakehää. Ja selkä on suorana. Hengitä sisään. Ja ulos. Ja sitten nosta nenä ylös ja ajattele ihan aktiivisesti, että sun niska on rento ja kevyt ja kivuton. Voit sulkea silmät. Ja ottaa hetkiä ajatella myötätuntoisesti omaa kehoa ja niskaa kohtaan. Koska niskassa on paljon jännitystä sekä fyysistä että ehkä psyykkistä jännitystä, niin sen takia on hyvä vaan rentouttaa niitä niskoja. Voit ajatella niin, että sun niskasta valuu lämmintä vettä kohti olkapäitä. Ja se vesi tekee hyvää.
olkapäille ja kyynärpäille ja käsille ja koko kehon. Hellästi avaa silmät. Ja tää oli tämän päivän harjoitus tässä. Toivottavasti videosta oli iloa ja niskalle parempaa oloa. Moikka!